Se on amiksen haju. Wunderbaumi on just jees. Se on amiksen haju. Se siltä haisee amis. Mulla on huoneessa avattu Wunderbaum, mutta se ei haise enää. Niin, no tuollakin on toi Wunderbaum. Tässä on uusi. Onks toi? No, kyllä se varmaan kestää, mutta tota... Ois se ihan hyvä laittaa tolleen ihan suht kireelle. Kireälle se. No kyllä se kestää tossa jo. Onks tästä amismeininki? On te varmaan vähän. Mä oon tässä ovessa vähän venttiili ääntää kylmänä. Joo, lämpöri on pois kaikki. Vapaalla. Toi on aina se, mikä pitää testata, vaikka sä tiedät, että se on vapaalla. Niin on tietenkin ryyppy päälle. Saatana meni kiinni. Pilatti ovi ihanasti. Joo. Sitten. Mitäs amismuovikassissa? Tää Jiguli. Leme. Onks tää sama? Niin huomen tulee muuten vähän tehokkaampi sitten. Lisää tehoa. Ei tää on, tässä on niinku, tässä ei oo yhtään alapassoa. Tässä on vaan tätä. Heti hälvenee. Mitähän tää soi? Nyt se käy. Kontti auki. Ai niin, avataan. Kontti auki. Pysy sitä ylhää. Ei pysy. Ai se pysyy. Ah, noin ylhää. Ihan paska se on. Amiskontis pitää olla työkalu ja suppari. Saatana. No katso konetta, kun se käy saatana. Joo, ihan hyvin se tota... Ei kuulu mitään sivuääniä. Vieläkö paljon nyt bensaa? Nyt avataan sitten tää. Jotain 6 litraa varmaan olisiko. Ei edes paljon. Siis sekaa, jos se 6-7. Ei paha. Vähemmän kuin Lada. Paljon vähemmän. Aika paljon vähemmän kuin sierrake. Tähän turpo. Aattelin. Ois aika vitu jees. Vähän saa... Niin no joo, okei. Paljon maksaa, ootko sä kattelut? Joku hyvä turpo. Kyllä se on jonkun verran maksaa.
sais vaan duunia, niin sais massit turpaa. Helvetin hyvin meni vaihteeksi. Helvetin hyvin. Kunhan vaan jarrupohja ei taittunut. Ei taittunut kaikki hyvin. Joo. Vittu, et hakkas taas pitoja. Haukka mennä aika äkäisen. Saatana. Pitäisikö riitä pidottaa kareita? Joo, ajattelin, että vois tässä samalla tätä PV:tä nyt vähän esitellä, että tosiaan kun on projekti aika lopussa, että enää ei puhuta, että taakse tulee levitetty vanne ja se maalataan samalla tavalla kuin tää. Ei tolleen puoliksi ja putki pitäisi maalata, niin sit olisi valmiin, että tää on tosiaan ihan tämmönen 83, siis vittu, 89 tankin tarra laitoi tohon. Sopii mun mielestä hyvin ja
vaarat ja kaikki tämmöset perus löytyy. Tekniikkahan on siis 60 viilamata Power Plussa, 16 kenttä, Pipercrossi, sitten tää pilattu vakioputki, eli kuritutettu pois ja änkkäräpelletty, ja sit on 16-35 välit ja ketjut on vähän löysä nytten, mutta kansio vanhan mallin muokkaamoto.